Hienoa, tänään juhlapäivä. Jadam. Niin, mieti hei, 95-kluben Ville Peltonen ja heti perään 2019 osakesäästötili. Se on nyt livenä nuudetissa. Sä voit käydä avamassa sen vaikka saman tien. Joo, ja se on varmaan, jos tällainen osakesäästötili kiinnostaa, niin se on varmaan ihan hyvä tehdä hyvä, hyvissä ajoin. Niin, että heti sitten tammikuun toinen päivä tai mikäli, niin tota. Niin, niin, pääse sitten niin hyödyntää sitä. Et jos siinä vaiheessa alkaa lähteä tota availemaan tilejä, niin, niin tota, se, siellä on vuosi on jo mennyt siinä vaiheessa. niin, se on siinä käynyt. jonon perälle se joutuu ottaa vuoronumero, kun se, se kiertää tuossa koko niin, keskusta ympäri. Niin. Kivijalkapankin tota palveluyksikössä. Joo, ei siihen, siihen, ei pysty lähteä. Mutta, eli osakesäästötili, se on livenä nyt, mä ajattelin kerrata faktat. Eli mitä on osakesäästötili, okay. jotta sä tiedät, sä ehkä tiedät, että tota, on sun mahdollisesti tällä hetkellä arvoisuustili. Mm -hmm. Meillä tämän nimi on osake- ja rahastosalkku. Okay. Ja nyt tulee osakesäästötili, vaikeit termei. On. Mutta osakesäästötili, eli tämä, mikä saa 2020 vuoden alusta, voit sijoittaa sitten sinne, niin mikä se juttu on sitten siellä? No, siinä on pari iso juttua, mikä eroaa tästä nykyisestä arvoisuustilistä. Osingot. Aikaisemmin verottaja, hän on röyhkeästi käynyt siinä. Silloin, kun sä oot tehnyt fiksui valintoi, saat osinkoja niin verokarhu on ollut siellä sitten, että mulle oma ka katti tästä saman tien sitten. Ja, ja he on ottanut semmoinen normaalilta piensijoittajalta semmoinen 25,5 pinnaa siitä osingosta, mikä on tullut. Eli jos sä oot saanut aikaisemmin, jostain firmaa maksanut neljä pinnaa osinkoa, niin sä oot saanut noin kolme itelle sitten siitä. Mm. Ja se on harmittanut totta kai. Osakesäästötilillä sä saat sen tilin sisällä verovapaasti, eli sä saat sen neljä pinnaa. Okei, eli verottaja ei verotakaan? Verottaja ei verotakaan tässä. Se, se, se rapistelee niitä kynsiä siellä sen Kuoren ulkopuolella. Kuo, kuoren ulkopuolella, yrittää päästä sinne sisään, mutta äh, tankkaare. Siellä ne on, tulo on rauhoitettu se, verottajan niin, kynsistä. Niin, se on vähän kuin tänne natura-alue, sinne ei niinku, verokarhu, se ei lähde sinne sitten. <suh> <suh> Joo, okei. Okay. Toinen juttu, niin piensijoittajat tosi kuin niinku instikkasijoittajat, ne on voinut käydä kauppaa niin paljon kuin ne tykkää, mm. ei mitään hätää sitten siinä. Mutta piensijoittajat, aina kun sä myyt jotain, se trikkeröi verot. Ja verokarhu on taas kynsinänsä raapimassa siinä. Joo. Eli hei, teitkö voittoa? Kiitos. Anna 30 pinnaa mulle tästä. 25. Tai jossakin... Ei. Myyntivuottovero on 30. Ai niin, joo joo. Ei, jo. kyllä, kyllä. Ja joissakin, joo, jos sä oot tehnyt oikein isosti voittoa, niin se voi olla vielä enemmänkin kuin vaikka 34 pinnaa sitten. Mutta tässä osakesäästötili, tämä on myös vastaus siihen, mm. eli sen osakesäästötilin sisällä taas se verokaru jää raapimaan kynsiin siihen tota, betoniseinän ulkopuolelle. Joo, eli sä saat kaikki ne voitot, mitä sä teet siellä mm. itsellesi. Ja sitten voit tavallaan niillä voitoilla taas sitten sijoittaa seuraavia sijoituksia, toivottavasti tulee siitäkin voittoja. Korvaa koralle. Niin, se lähtee kivasti käyntiin. Eli nämä on ne kaksi isointa plussaa, mitä sitten... Tota, Osakesäästötilistä tulee suhteessa nykyiseen arvosustiliin. Mutta koska tämä on tällainen natura-alue, niin onko se myös niin, että <coughs> tappioita ei saa vähentää sitten niin kuin, äh, tota, verotuksessa, mm. juoksevassa verotuksessa? Joo, eli tota, jos sä oot tehnyt, myynyt jotain vaikka tappiolla, niin se on sun, se on sun tappioksi. Niin, niin, aivan. Eli tavallaan tota, tämä verotus trikkeröityy vain siinä vaiheessa, kun sä otat sieltä sun natura-alueelta, jotain sun ulos. henkilökohtaiselta naturaalueelta. Niin, sä otat sieltä sitten rahaa ulos. Niin siinä vaiheessa sit verottaja odottaa siinä naturaalue portilla ja katsoo sitten, että olet tehnyt voittoa vai tappio. Jos sä oot tehnyt voittoa, niin siitä, siitä tota, määritetään eka siitä summasta, mitä sä oot nostamassa sieltä, se tuoton osuus. Eli pääomaa saat palauttaa verovapaasti, mutta se tuoton osuudesta sitten se ottaa 30 pinnaa verottaja. Yes. Eli tämä on niinku siinä mielessä, kun visi joskus aikaisemmin on todettu, niin tämä on niinku, ö, yhtä hyvä kuin, kuin kasvuosuudellinen sijoitusrahasto. Joo, ne no, nyt aika samalla linjalla tässä. Että tota, voi siellä rauhas vaihtaa näitä sijoituksia ilman tätä Joo. verovaikutuksia. Ja jos ei sulla ole mitään nostettavaa just nyt siitä, niin se voi lykkääntyä vaikka 30 vuotta se verotus sitten. Joo, mutta siis toihan on selvää, että että tota, toi korkoa korolle efektin kannalta, niin toihan on ihan siis niin merkittävä etu siis sillä tavalla, että, että tota, et, et, jos, jos, joku on koko ajan nostamassa niin kuin joka vuosi lastista kyydistä pois ää, verojen muodossa rahaa, niin, niin vaikka se tuntuu niin kuin pieneltä summalta, joltain prosentilta, niin, niin kuin me tiedetään, niin jos, jos sijoitussalkku tuottaa 7 prosenttia ja reaalituottoa keskimäärin, niin 2 prosentin kokonaiskulut syö siitä 30 puol vuodessa niin puolet. Niin. Eli sä saat puolet vähemmän käteen, ää, jos, jos sulla on niinku koko, prosentin kokonaiskulut. nyt sitten, jos, jos on sijoittamisesta, sijoitustoiminnasta, niin, niin tosiaan niin, niin siitä niin tekemisestä kertyy puoli prosenttia ja aikaisemmin sitten niin ollut, joutunut verolla sen prosentin edestä, niin tämähän on niin ihan merkittävä, merkittävä ojennus tota niin, osakkeilla ka aktiivisesti kauppaa käyville – Joo, tähän asti Suomessa on ollut enemmän rahastosijoittajia kuin tämmöisiä, jotka sijoittaa suoria osakkeisiin. Osittain voi olla sen takia, että ihmiset ei tiedä, mitä pitäisi valita sinne salkkuun, mm -hmm. mutta osittain voi olla myös sen takia, että sitten harmittaa aina, että okei, niille ei oikeasti voi käydä kauppaa. Mm. – No joo, joo, joo osittain niin. sen takia, että, että sijoitusrahasto on edelleenkin ihan tehokas vaihtoehto. On, on. mutta suomalaiset vaan on allergisia veroille, että tota, vero, veroista kukaan ei oikeasti dikkaa. No ei. Ei ne superrikkaatkaan, vaikka ne nyt esittää, että ne dikkaa, mutta ennyt en ei. nyt oikeasti niistä dikkaa. Ja sitten tästä osakesäästötilistä vielä, että siinä on muutama tämmöinen ero normaali arvoisuustili, eli talletusten 50 000 euron raja. Se tarkoittaa sitä, että kuka tahansa voi siirtää sinne rahaa, mutta sitten kun se 50 000 on täynnä, ja tämä ei tarkoita sen, sen osakesäästötilin arvoa, se vaan se tarkoittaa sitä, että kuinka paljon saat sinne lapannut rahaa sisään. 50 tonnia, se on se maksimi tällä hetkellä, se on kirjoitettu laki. Voi olla, että myöhemmässä vaiheessa sitä nostetaan, tuskin lasketaan, mutta tällä hetkellä tämä on se, mihin mennään. Tämä tarkoittaa sitä, että millekään superrikkaalle tästä osakesäästötilistä ei sinänsä ole mitään sellaista niin, suurta iloa. Yksi tili ja yksi henkilö ja, ja tota, mutta, tää 50, 50 tonni. Niin, mutta 50, 50 tonnia. mutta 50 niin jos nyt pistäisi vaikka kaikki lapsilisät tähän osakesästötiliin, osakesäästötiliin, niin eihän se silläkään täyttyisi vielä. Ei. Eli jos normaali suomalaisen sijoittajalla, niin olisiko se 20-30 tonnia sinne keskimääräinen salkuarvo, tarkoittaa sitä, että tämä 50 tonnia riittää todella, todella, todella monelle. Että se ei niinku tuu se heti se raja vastaan. Et se on niinku mun mielestä, väärin dumattu, että se on niin pieni, että ei sillä tee yhtään mitään. Tämä ei tarkoita sen salkun arvoa, eli tämän, se, sä pistät sinne niin. 50 tonnia tai 20 tonnia ja se saa kasvaa ihan rauhassa miljoonaa asti, eikä kukaan estä sitä. Tai kymmeneen. Niin, joku voi olla, että se tota siitä, siitä leipoo sitten semmoiset. Kyllä. Ja sitten vielä hei, tästä siirrettävyydestä, eli tota Sä voit tämän koko salkun siirtää palveluntarjoajalta toiselle, että sä et ole tavallaan niin kuin jumis yhdessä paikassa. Et jos homma ei siellä miellytä, niin sit sä otat sen salkun kainaloon ja kävelet, jaa, kävelet jaa. seuraavaan paikkaan ja jaa, tota, jaa. jatkat okay. hommaa siellä. Eli sinänsä tavalla tavallaan esimerkiksi rahastoissa, niin sä ostat rahaston tietystä paikkaa ja jos, jos jotain sillä rahastolle tapahtuu, vaikka rahastofuusioiden kautta sitten, että se ei olekaan se rahasto, mihin sä alun perin että se on mm. sijoittaa erityyppisiä juttuihin tai jotain muuta tapahtuu sitten. Tai vaikka se lyödään koko rahasto rahastopaaliin, että niin. puretaan, niin tota, tässä, tässä ei ole semmoista. Ja viime aikoina esimerkiksi tota, oliko toissa viikolla, niin kolme firmaa, jotka oli Helsingin pörssissä, Hoivatilat, Pihla ja Linna ja Kramo, ne ostettiin pois. Mm. Ja nykyisin trendi on se, että sieltä tulee käteisvastike aikaisemmin joskus oli vielä sillä tavalla, että osakkeenomistaja saattoi saada he, sen ostavan firman osakkeita jollain mm. suhteella. Mm. se oli niin verotehokas juttu vielä mm. siinä vaiheessa. Mutta nykyisin niin siellä on usein taustalla pääomasijoittaja. Ne rahaa niin halpa, ne pistää kuule, että sä, iso kasa dollareita siihen pöydälle, että tota, tässä on, anna mulle ne osakkeet, tässä saa rahaa. Ja se tarkoittaa sitä, useimmilla joilla on niin sit tota, Veroille. veroille. samantien saman sitten. Mm. Että kaikki, se, kaikki se hyvä, mitä sä sait siitä, niin se oikeastaan niin kuin, se käytännössä menee veroihin. Aivan. Mutta semmoista se on, hei. Joo. Tässä tota, voit kommentoida, mitä tämä osakesäästötili, mitä fiiliksi herättää. Ja tota, ensi viikolla maailma pysähtyy hetkeksi. Kui? Keskiviikkona kello 11, 27.11. Helsingin. Sijoitusinvest suurella Noudetin lavalla. Rahapodi Live siellä. Messukeskus. Niin. Tekisi mieli sanoa, että be there or be away, mutta niin. sä, sä tämän homma sitten, jos Joo. et sä niin kuin ole siellä. Eli, mutta, eli siis Rahapodilive on nyt tämä homma. Siellä on jotkut sijoitusmessut myöskin, mutta siis sehän ei ole minkään, niin kuin ole, mitenkään oleellista, vaan siis Rahapodi Live. Niin, siis Rahapodi Liven lisäksi siellä on sijoitusinvest näin pääse se menee sitten. Joo, joo, joo. Eli tavallaan kaikki se ohestoiminta, mitä siellä pyörii, niin se on no, sitten... Se voi olla ihan mielenkiintoista myös, mutta että, tata, kello 11 mm. keskiviikkona. – jos, jos haluat tulla sinne, kuuntele meitä, heittää yläfemmat, kommentoida siellä sitten face-to-face face jotain, urpauksia, mitä me ollaan täällä käyty läpi. – Niin. – Antamassa hyviä ideoita, että tota, näitä asioita voitaisiin käydä jatkossa. – Joo. – Kaikki onnistuu. Siellä me ollaan. – Antaa pataan hei, hetkinen, oot jolta joltain fanilta jo saanut damake? Joo, joo, ei siis siinä tosiaan niin kun ihmiset näköjään tunnistaa mut kadulla ja tuossa tota, oli joku yksi osio, jossa, jossa tota, ää, ää, jotain, joka ei miellyttänyt ja sitten tuli, tuli tota noin, niin suoraan pataa siitä vähän iskua, että tota, näin voi käydä, mutta siis tämä on tämä julkis julkisena, julkisena oleminen. Joo, ei, kun siis tota, tällaisella VOI-tyyppisellä sähköpotkulaudalla tuli vedettyä sellaiseen, 20 senttiä syvään monttuun ja se kumma kyllä, niin se äh, sähköpotkulauta niin pysähtyi siihen, mä jatkoin matkaa. <coughs> ja tota noin, niin, ei siinä mitään, ninja-liikkeet oli kyllä hyvin hallussa ja tuli niin oikealla kyljellä alas ja Teit ukemin. Joo, ja, ja tota, pää ei niin kuin kolahtanut mihinkään, mutta siinä oli vissi jotain, joka raapia repi niin kuin niihin on auki, niin tuli kahdeksan tikkiä ohimoa. Ja nyt sitten siihen kertyneet veret valuu sitten silmille, että saadaan niin kuin ensin sinistä silmää ja sitten vihreätä. Saa olla tuolla katu uskottavampi. No eikö? Mm. Eikö? Mm. Kuitenkin kahdeksan tikkiä. Joo. Mä luin ei, se on josta... aika kova juttu. Mä just luin jostain, että oliko kesän saldo Helsingissä joku 400 tikattuu kaveria pelkästään tässä sähköpotkulautoja takia, että se rupeaa olemaan aika hengenvarainen peli. No siis itse asiassa niin mä oon niin pyöräilyä lasketellut koko pienen ikäni ja tosiaan niin, kop kop kop, olen ilmeisen hyvä kaatumaan, että mä oon tehnyt tällaisia loistavia 20-30 metrin ilmalentoja ja, ja niin kuin ei ole käynyt mitenkään muuten kuin, että kaikki – Käsineet ja pipot ja takit ja kaikki on niin riisutunut siinä sitten matkalla rinnettä alas. Ja mun on ollut tarkoitus hankkia kypärä tähän niin sähköpotkulautaan varten. Ihan niin kuin, koska niin pyöräilyä ja lasketelua ja aina kypärä päässä, siis on niin kuin tyhmää vaan olla ilman. Mutta se on niin hemmetin epäkäytännöllistä, kun se sähköpotkulauta on niin hemmetin käytännöllinen. Et se on vähän niin kuin, siinä tulee sellainen niin kuin diskrepanssi, että tota, et, et, kun sä kävelet tästä ulos ja tajut, että hitto soiko, mun pitää olla kymmenen korttelin päässä ja viisi minuuttia aikaa, niin vähän myöhäistyn. Ja sitten, ei kun sähköpotkulauta. Ja sitten sillä kun hurahtelet sinne, niin sä oot ihan ajossa. Se on loistava keksintö mun mielestä. Helsinki on tosi maailman huonoin kaupunki siihen tarkoitukseen. Täällä on mukulakiveä, täällä on kiskoja, kaiken näköistä tällaista että täytyy olla niin tosi varovainen. No se on, kun ensi kesä hitti on niin maastorenkaalla varustetut sähköpotkulaudat. Menee, mene mistä vaan sitten. Niin joo, siis jos sen sähköpotkulaudan keksi sellaiseksi, että siinä on niin fillerin pyörät, jotka ei niin jää jumiin heti, niin se olisi, se olisi ihan hyvä. Sellaiset, niin kuin, niin kuin, tota, mikä se on, pyörätuolissaan on niin toisinpäin ja tanko siihen niinku pyörien keskelle ja sillä lähtee ajelee, niin avot. Mut Martin, Itse asiassa tuossa on, mm -hmm. hyvä keksintö, mutta tota, joka tapauksessa niin, niin tota, ei käynyt onneksi pahemmin, olisi voinut käydä pahemmin ja tästä viisastuneena niin nyt sitten totta kai tulen hankkimaan jonkunnäköisen pääsuojan. Ja, ja noi hullut ruotsalaiset on keksinyt Hövding-tyyppistä niin äh, kypärä airbagia. Joo, mä oon kuullut myös niin. siitä. Tuota. Se näyttää aika, aika mm. Ja se on niinku ihan hyvä. Se on sellainen niin kaulus, sillä hyvä. Mutta tiedätkö mitä? No. Se oli näin lähellä, että ollut... Mä vedän tämän viikon jaksoa ruumisarkun kanssa siinä. Niin, mutta sitten, että jos niin käy, niin oikeasti pokkana vedät ruumisarkun kanssa. Vai onko se sitten sellainen niinku tuhkaurna siinä sitten? Tota? Niin, no se riippuu vähän missä vaiheessa me ollaan. Mutta voi mut myös laittaa tukea tähän istumaan. Että tota. No joo, nyt mentiin aika lailla sivuraitteille. Mennään kuulee eteenpäin. Palataan <coughs> vielä. Eli sijoitusinvest keskiviikko... Joo. 27.11. kello 11. Be there or be square. Oletan, että kaikki te tuutte sinne. Joo. Kaikki viisi. Nyt, nyt, nyt teidän niinku, please, hei, tulkaa sinne. Ja sitten hei, Fissa mani kysymyksiin liittyen osakesäästötiliin. No niin. Totta kai, meillä on iso, Käydään iso niitä sitten. Elias, kysymyksen on seuraavanlainen. Kun osakesästötili tulee ensi vuonna, minkälaisia summilla sinne kannattaa lähteä sijoittamaan? Mikä olisi minimi? Eli nyt tämä on niinku kyse Elias, tämä ei käynyt ilmi tämä summa tästä. Tarkoitat sä, että sä ostat yhden kerran jotakin, eli mikä on tämmöisen kertaostoksen summa, vai ei se, että sulla on käytettävissä vaikka vuoden aikana tietty summa, minkä sä haluat laittaa osakesäästötiliin ja alkaa siellä säästää. Sä olit kysynyt tonnista, eli tota, sitten jos tota ruvetaan hajauttaa sinne, niin tonni, niin olisiko siinä mitään järkeä? Mä suhteuttaisin tämä kulupuole siihen, että mitkä ne kulut siitä, että sä sijoitat sen tonnin. Eli tavallaan, että jos keskimääräinen tuotto markkina on seitsemän pinnaa, sulla on tonni, niin se olisi niinku seitsemän kybää. Niin mikä mm. on vaikka, tota, ja se on yhden vuoden osalta, mikä on se välityspalkkiosuus tästä seitsemästä kympistä, mikä on semmoinen tavallaan niinku laskennallinen tuotto, mitä sä voisit sille saada. Että jos se rupeaa olemaan kovinkin korkea tästä, niin sitten ei missään nimessä kannata rupeaa niin moneen kohteeseen. Eli, kyllä se niin on että yleensä, että mitä, isompi summa, mitä isomman summan sieltä kerran, niin sen halvemmalla pääset joo. suhteellisesti. Todellakin. Mm. Mutta tota, tonni niin yhteen, ehkä kahteen. Joo. Ja sitten täytyy muistaa myös, että jos, jos harrastaa niin kuukausisäästämistä ikään kuin tällaiselle tilille, niin eihän se eihän niin mitään pakkoa ostaa heti joka kuukausi jotain uutta pahvia, vaan, tai samaa pahvia, tai miten päin vaan. Mutta, mutta tota, vaan, vaan siinähän voi tosiaan niin kuin odottaa, että sinne kertyy sellainen sijoitettava summa. Mm. Että eihän siinäkään ole mitään vikaa. Ei. Ja sitten sä voit hajauttavaksi sillä tavalla, että se ekana vuonna ostat tonnilla yhden osakkeen, mm. toisella vuonna ostat tonnilla jonkun toisen osakkeen mm. siihen. Sitten sulla on jo tuplasti parempi hajautus kolmantena vuonna, mm. se paranee taas 50 pinnaa ja niin poispäin sitten. Mm. Et sulla on 5-6 vuotta, niin sulla on ihan hyvä hajautus siellä. Kyllä. Ei sun tarvi olla siellä niinku tota sataista hilloomassa joka viikko. Okei, Martin, Martti, sitten sun aiheeseen. Mitä mieltä olette lapselle säästämiseen, säästämisestä osakesäästötilin kautta? tarkoitus säästää suoraan osakkeisiin. No, no, osakesäästötili voi vaan säästää suoraan osakkeisiin, että mm. sinänsä tota, näin se menee. Joo, ja toihan niinku vastaus siitä, että, että tota, osakesäästötilin kautta tai tavallisen tilin kautta, niin, niin se niin on, että jos on vähänkin aktiivinen, niin, niin, niin ehdottomasti osakesäästötili. Mutta lapsi, kuinka aktiivinen lapsi olisi tässä? Ei, ei mutta siis sähän niitä hallinnoit. Mutta jos sä sitten taas niinku tällainen tällainen säästäjä, joka ostat ja unohdat, niin, niin tota, eihän siitä mitään haittaakaan ole. Mm. Ja, ja, niin kuin kaikki osingot, jotka, jotka tota, sitten kuitenkin sinne tuloutuu, niin onhan siinä jonkunnäköinen verohyöty. Että tota, lähdeverojahan ei saa hyvitettyä niin kuin verotuksessa. Eli jos sä sijoitat ympäri maapallon, niin, niin tota, niin, niin, niistä osingoista niin, niin lähtee lähdevero ja sitä et saa sitten tietenkään hyö, niin kuin, <coughs> ö, hyödynnettyä tota, tota suomalaisessa verotuksessa, koska OST-tili on se Natura 2000-alue, eli se verottaa ei edes näe sinne sisään, niin se ei tietenkään, ja se on, ei tarvitse edes raportoida siitä mitään, niin näin ollen niin sitä, sitä, hyötyä ei tuossa ole. Mm. Mutta tota, mut, mut, muuten kyllä osingot kuitenkin. Joo, Mm. Eli jos, jos on tarkoitus säästää suoraan osakkeisiin, niin miksi ei? Niin. No, vähän riippuu myös vanhemmista. Että, tota, osakesäästötili kuitenkin vaatii pykälä enemmän sellaista aktiivisuutta siinä, että sä seuraat jollain tavalla markkinoita. Mm. Ei sitä, että sä seuraat päivittäin, mutta sä kuitenkin oot kiinnostunut niistä, mitä siellä mm. yhtiölle tapahtuu. Että, tota, Joo, niin. mutta mä oletin, että se on näin, koska hän mm. haluaa si sijoittaa suoraan osakkeisiin että jos, jos, ei ole mitään kiinnostusta varsinaisesti, vaan, vaan, haluaa varmasti päästä hyvään tulokseen, niin silloinhan ne on ne kustannustehokkaat osakerahastot, mutta tota, jos sä oot jo niinku tavallaan valinnut sen, että se on se osake ja se väline, niin, niin, tota. niin jos sulla on arvoisuustili tai sitten Osakesästötili niin. lapselle ja pitkäaikaisesti, niin, niin kyse se kallistuu se osakesäästötiliin. Tota, se on näistä. Mutta yhtä lailla rahastot tai osakesäästötili molemmat on pitkäaikaisesti lapselle, Joo. hyvä vaihtoehto. No, sitten Thomas kyselee tämmöistä, että hän on kova sijoittaa näihin sijoituskämppiin ja sieltä sitten totta kai tulee vuokratuloa. Ja hän on aikaisemmin sijoittanut osakkeisiin arvoisuustilin kautta. Ei ole mikään superguru näissä tota, osakesijoituksissa, mutta aina jos tota, – Silloin on pystynyt kivasti netottelee sitten, mm. että on tullut tappioita osakkeilla, vaikka nyt voitto lähti hakemaan, mutta tappiot Joo. tuli. Mutta joka tapauksessa tulee sijoitusasunnoista näitä korkotuloja, niin tota, ne on pystynyt niitä voittoja tappiot netottaa siinä vuoden aikana, että tota, on ollut mahdollista ehkä minimoida näitä vuokratulosta aiheutuvia pääomatuloja. Joo. Tai, sorry, pääomaveroja Pääoma -veroja sitten. Pääomaveroja, veroja. Joo. Ja. Niin tota, tämmöistä. Ihan samanlaista vaihtoehtoa osakesäästötilin kautta ei ole. Ei. Eli si, siinä on idea se, että se pääomatulot, ne menee laskentaan ja ne menee sen verovuoden vaikutuksiin, kun sä nostat sieltä jotakin. Hmm. Eli jos sulla olisi osakesäästötilin tappioita, niin sä voisit tehdä tämän saman homman. Nostat sitten tietyn summan pois siitä, niin tappioita... Niin, mutta se tarkoittaa sitä, että sä joudut nostamaan ne rahat pois sieltä osakesäästötililtä ennen kuin sä saat ne tappiot hyödynnettyä. Ja kyllä, ja sitten se... se tavallaan, että onko sulla nyt niitä tappioita? Sulla voi olla niin yksi tappioinen osake siellä, kaksi voitollista osaketta. Ja tolta, mikä se nettovaikutus on siitä? Koska jos se koko osakesäästötili on voitollinen, niin mm. eihän siellä ole tappioita silloin. Silloin sä et pysty tätä käyttämään. Tämmöisessä tapauksessa, Thomas, selvästi sä oot rahamies. Sulla mm. on osakkeita, sulla on sijoituskämppiä. Niin mä harkitsisin sun tapauksessa, että sulla varmaan on kuitenkin se 50 irrotettavissa myös osakesäästötilin. Mm. Ja sitten kun on se aika, Sä yhtenä verovuonna katsot, että mikä on tilanne. Mm. sä saat säästänä arvosuustilille, sulla on tietty juttu siellä, mm. saat sä säästänä osakesäästötilille, sulla on tietty juttu siellä, ja sit sulla tulee näitä ää, vuokratuottoja. Mm. Niin Sitten sulla on enemmän optioita miettiä, että mistä sä sen otat. Joo. Mutta tämä on niin oikeasti niin ihan mielenkiintoinen kysymys, sikäli että jos sulla on niin pääomatolla jostain muusta kuin sijoitustoiminnasta, niin, niin tota, ajatellaan, että ne tulee joka tapauksessa, niistä joutuu verolle. Sitten jos sulla on myös sen lisäksi esimerkiksi pitkäjänteistä osakesäästämistä, joko suoraan tai, tai rahastojen kautta, niin sehän tiedetään, että osakekurssit, nehän menee ylös ja alas vuodesta toiseen. Tämä on vuoristorata vuoristorataliikettä. Kyllä. Niin, niin tietyllä tapaa niin voisi ajatella, että sehän olisi ihan niin fiksua, että, että tota, aina se vuosi, kun sun osake se pitkäjänteinen osakesäästöpositio on niin sanotusti miinuksella, niin sä myyt ja ostat takaisin. Eli sä realisoit ne tappiot, mitä on, niin että sä pystyt hyödyntämään niitä, vähentää tota pääomatulot sitten siinä verotuksessa. Ja näin on se tavallaan se sun kokonaisbossan niin liikkeet menee, niin kuin puolet siitä vetää pitkään osakemarkkinatuottoa, ja toinen puoli on sellainen niin kuin tasainen, niin kuten esimerkiksi vuokratulo, ja sitten sä pystyt niin pehmentämään aina niitä dippejä siinä pitkäjänteisessä tekemisessä ö, realisoimalla ne myynnit. Eli jos sulla on esimerkiksi Nokia, niin sä myyt sitä Nokian osaketta, otat sen tappion ja ostat takaisin sitä Nokian osaketta, jolloin tavallaan niin sun, sun, pitkäjänteinen strategia on muuttunut miksikään, mutta sä teet tuollaisen myyntiosto liikkeen muutaman päivän ö, väliajalla. Joo, ei päivän sisällä verottaja ei, tykkää semmoisesta. Ei, niin, niin, tota, niin sä pystyt niinku hyödyntämään sitä ikään kuin dippiä siitä osakemarkkinoilta ja tällä tavalla niin saada sellaisen niin vähempi riskisen, mutta hyvin tuottavan pitkäjänteisen kuvion itsellesi. Mm. Ajatteliko Se nyt oikein? Sä puhut vähän, mutta se puhut fiksui, Martin. Oho, oho. Mm. Sä oot ensimmäinen ihminen tosiin, joka on sanonut, että mä puhun vähän. Joo. Ja sitten tähän, kun ottaa vielä tähän samaan soppaan mm. Arrin kysymyksen. Hän ostelee osakkeita, osingot uudelleensijoittajan ja käyttää superluottoa, mm. niin tota, siihen tulee vielä yksi mauste lisää, eli se, että sä käytät sijoituksiin velkarahaa mm. ja niistä tulee sitten korkoja ja ne korot sä voit netottaa näiden pääomatulojen kanssa tai siis noista näistä pääomatulosta maksettavien verojen kanssa mm. ja minimoida niitäkin. Eli tavallaan näitä tämän keitomausteita, mistä muodostuu verovuoden verotettavat pääomatulot, niitä on monta. Et sä mm. tavallaan, tämä on aina semmoinen jumppa, minkä sä voit vuodessa, vuoden aikana tehdä, rupea katsoa sitä loppuvuonna, miltä tämä näyttää, meneks tämä niinku hyvin verot minimoiden, mitä Joo. mun pitäisi tehdä, ja sitten sä rupeat tekemään niitä. Sitten sä oot aina niinku päässyt yhdestä verovuodesta eteenpäin, voi olla, että nolla verolla, mm. ja tuota, homma, homma rokkaa kuin buikki. Näin on, ja näinhän isot pojatkin tekee isot pojat varsinkin tekee, niillä on oikein tämmöinen kunnon optimointi -osastotietä mm. sitten, että, että, koko osasto saa lähteä, jos firma joutuu tänä vuonna jotain veromaksaa. Niin, Applella taisi olla 5 prosentin vero, vai oliko se jopa nolla? Ei, kun FedExillä oli nolla prosenttia. Mm. Joo, tuota nolla prosenttia niin tulosta. Mutta siis äh, Harrihan kysyy tässä myös, että Ilmeisesti osakkeita ei voi käyttää superluoton vakuutena, jos ne on osakesäästötilille. Pitääkö tämä paikkaansa? No tällä hetkellä tämä pitää paikkansa. Mutta mut sitten toisaalta, onko sillä väliä, jos sulla on tota, noin, myöskin arvoisuustili, jossa sä pystyt tavallaan... Niin kun... Ei silloin mitään väliä. Niin. niin. Eli tavallaan, että jos sulla, on, on arvoisuustili ja tarpeeksi vakuuksia, niin sä voit ottaa sitä vastaan lainan. Ja laittaa sen sinne ostille. Laittaa ne sen vaikka alkupäivämaksi ostille. Osakesäästötilille. Ja, siis. ja, ja, ja sitten sä tota, maksat niitä lainakorkoja siellä arvoisuustilin puolella. Mm. Ei siinä ole mitään merkitystä. Et se on, tota, se on kohteenaan sun sijoitusvarallisuus ja verottaa ja hyväksyy se sitten niin, just. niin kuin vähennyksenä noihin eli kerta vielä sulla on arvoisuustili olemassa sulla on siellä salkku olemassa sulla superluotto äh, hyödyn äh, niin kuin, no vaikka superluotto vaikka superluotto tota niin käytössä ja, ja tota, sitten mietin, että okei, mä en voi siirtää tätä salkkua siihen osakesäästötiliin, koska sitten mä en pysty hyödyntämään tätä superluottoa, mutta säähän voit pitää sen olemassa olevan osakesalkun siinä, missä se on, ottaa se superluotosta tai jostain luotosta mm. ö, olevat rahat ja survoa ne sinne osakesäästötilille. Ja silloinhan sun tilanne on ihan buikki. Joo. Joo. Et näin se menee. Että tavallaan mm. tota, se, että aloittaa sijoittamisen vaikka siitä, osakesäästötilistä tai normaalista arvoisuustilistä tai ihan mistä vaan mm. sijoitusasunnoista. sitten kun sä keräät tähän sun sijoitusvarallisuuteen näitä eri komponentteja, Joo. niin sä pysyt fiksusti yhdistelee veromielessä niitä. Mm. Ei tämä ole vaikeaa. on, ei. Tää on niin kuin oikeasti, ei kannata miettiä, että hei, mä en lukenut lukiossa pitkää matematiikkaa, selviinkö mä tästä. Joo, ei, näin, näin ei ole, niin... niin tässä pitää vaan ymmärtää enemmän tämä konsepti kuin se, että tässä nyt oikeasti tehtäisiin jäätäviä laskuja. Niin sitten jos on jotain tenkkapuolta, niin katsoo tuon Jakso rosterin läpi, siellä on 183 jaksoa nyt. Niin eikö se vastaus löydy, ja jos se ei löydy, niin tota ainahan voi pamauttaa meille kysymyksen, niin me vastataan. Joo. Eiks niin? Se voi tehdä. Sitten hei, tota, erittäin hyvä juttu, että Arttu lähetti meille kysymyksen. Hän, hän on myös huomannut, että on jo melkein ovella, ja hän on opiskelija. Niin, mutta siis tarkennukseksi, sehän nyt on jo täällä. Se, se, on, se on, mutta hän mm. oli huomannut, että se oli ovella ja tämä oli varmaan tullut, ennen kuin se nyt on tässä, nyt saapunut tähän ovelle. Niin. Ja nythän se on niin kuin livenä, mutta niin. eli Arttu, nyt se ei enää ovella, nyt se on tässä jo. Näin, saat oveen no. sisällä. Kyllä. Ja tuota, opiskelijalla tiukat tulorajat, mm. eli jos nostat tuota, tukea, niin saat tienaa vain verran. Hän on tällä hetkellä saanut jo tuota, aika hyvän potin kasattua. Kyllä propsit siitä sitten Artulle. Noin osingot, mitä maksetaan arvoisuustiliin, ne on pois siitä tulorajasta. Eli tavallaan tuotta, Arttu siitä, että se on ollut fiksu kaveri, mm. hän on saanut sijoituksiin, niin osingot pienentää sitä niin kuin tulorajaa, että hän ei voi tienata niin paljon. Niin. Ja niin, tuotta, eli hän saa tienata sen suunnilleen, niin. mitä hän tuossa sanoo vajaa 12 tonnia. Jos hän saa osinkoja, niin esimerkiksi tonni, niin sitten hän saa enää niin kuin, ää, käydä töissä 11 tonnin edestä. Niin. Ja nyt hän kyselee, että miten näette, onko minun järkevää avata osakesäästötili ja täten kutistaa jo pienentynyttä tulorajani entisestään? Nyt mä en ymmärtänyt tätä oikein. Eikö se mene just toisinpäin? Se menee just toisinpäin. Niin. Arttu, tiedätkö, tota, sun huutoihin on vastattu. Nyt taivaasta on laskeutunut osakesäästötili, Chadam. joka sopii sulle, kun tiedätkö, nyrkki... Silmään. Nyrkki silmään. Aikaisemmin, sä sait opiskelijana ostaa sinne tilille instrumentteja, mm. rahastoita ja osakkeita. Arvoisuus niin, siis. M kyllä. Mutta mm. heti, jos sieltä niinku tuloutuu vaikka osinkojen muodossa tuloja, mm. niin se oli, tiiä, että sitä se kelaa laski sen tuloksi. Joo. Ja, ja, sen, ja, ja sama juttu itse asiassa sijoitusrahaston kanssa jos olet opiskelija ja, tai olet opiskelija ja haluat päästä helpolla, niin se, se rahaston, jos, jos, rahastossa on kasvuosuudet, eli ne sinne kertyvät osingot tai muut tuotamaksut sijoitetaan rahaston sisällä uudestaan rahastossa oleviin osakkeisiin, niin se ei realisoi mitään. Kyllä, kyllä. Mutta heti, jos sä myit, oli se niin osake, rahasto, mitä vaan. Tai niin. sinne tuli osinkoa. Niin, niin Kela katseli, ai ai ai, ai. tämä on tuloa. Mm, tämä mm. pienentää sitä sun mahdollista tota, rajaa, mitä sä saat tienata, mm. tai sun tuet lähtee. Kyllä. Mutta nytten, mä katsoin Kelan sivulta. Siellä oli tänne mailiketju, eli Kela, tili. Kelakin oli vielä vähän silleen niin kuin lipohuulia, mutta siellä oli vastaukset siihen, että he katsoo tällä hetkellä, jos ei verottaja, joku tiedot jotain muuta tulee myöhemmässä vaiheessa kertomaan, niin heillä on tällä hetkellä semmoinen käsitys, että tota, Osakesästötili, niin mm. ainoastaan jos sä nostat sieltä ulos, mm. niin se katsotaan tuloks. Oli se sitten voittoa tai tappiota, mutta kun sä palautat sitä pääomaa sieltä osakesäästötilistä, niin ainoastaan se lasketaan näihin tulorajoihin. Eli kun sä siirrät osakesäästötili rahaa, Sä tiedät vaikka kuinka paljon kauppoja siellä, saat kuinka paljon osinkoa sinne sisälle, niin sille ei ole me mitään merkitystä. Eli mm. tämä on niinku, aikaisemmin opiskelijat, ne joutuvat vaan, että sä vähän niin kuin ostaa ja unohdat tyylisesti sijoittaa. Mm. Ja tota, usein ei välttämättä sijoittanut ollenkaan, koska mm. se oli niin hemmätin tylsää, mm. niin nyt tiedätkö, tuota, teidän huutoihin on vastattu. Se on siis siinä. Osakesäästötili on, on, on se sun oma pieni room, mihin sä voit mennä ja kukaan ei pääse sinne ja sä oot siellä tota, turvassa kaikilta pahalta katseilta. Eikö se ollut se naturaalue? No okei, siis mä, mä, viljelen tätä. Mä en ole ihan varma, onko se naturaalla sellainen, joka kilahtaa hei, kaikille. Meidän äh, täytyy, me täytyy, vähän nyt maistella, että mikä tämä osakesäästötili, tämä niin tämmöinen oikein mielikuva, mieli, äh, tämmöinen verbaalinen, tiiätkö, hei. Meillähän on kuulijoita. Pistäkää meille tulemaan ehdotuksia. Millä me kuvataan tätä osakesäästötilin luomaa tällaista niin kuin, äh, rauhoitettua aluetta, äh, mihin, mihin mitkään tällaiset turhat katseet ei oikein pääse käsiksi tai, tai, sormet tai kynnet tai mitkään tällaiset. Joo. Mä, se panikruumi on aika hyvä. Kata, keksiksi joku vielä, vielä sitten. Joo. Joo no. mutta siis tämähän on loistava juttu. Eli toisin sanoen, jos sä oot, öö, vasta aloitteleva opiskelija ja sä haluat, sä oot ollut niin fiksu, että sä, sä oot tehnyt kesäduunia ja sä oot laittanut 3-5 prosenttia sivuun ja sulla on kertynyt jonkunnäköinen alkupääoma, niin nyt sun kannattaa avata, se osakesäästötili alkaa säästää sinne, koska mm. kelaa ei voisi vähempää kiinnostaa. Tai siis ehkä voisi kiinnostaa, mutta se ei näe sinne sisällä. Kaikki, mitä tapahtuu osakesäästötilillä, jää osakesäästötileillä. Niin. Se on vähän niin kuin toi guumi että Kaikki, mitä tapahtuu siellä, niin tota, jää sinne sitten. Vai jääkö? Niin. Sitä ei tiedä. No, mitä Mut sun... Osakesäästötilillä kuitenkin. Okei. Okay. Jees. Okei. Okay. Tehdään näin. No, sit hei, tota Fisa Mani, tyylisesti pari muutakin tämmöistä kysymystä. Jukka, hän on selvästi vähän niin kuin hermostunut noihin analytikoihin. Eli analyytikko on semmoinen kaveri, joka tota, katselee... Seuraa, seuraa jotain tiettyjä firmoja. Seuraa firmoja, tekee niistä omia laskelmia, tekee niistä omia Päätelmiä. Juttelee toimaren kanssa ihan henkoot. Kyllä, hän, hän on niin olevina semmoinen tota neutraali insideri, kattelee vähän siinä, että mitä siinä firma menee, kattelee firman kilpailijoita, tutkii markkinaa ylipäätänsä sitten, että mihin suuntaan nyt vaikka tämä sektori olisi tässä menossa ja tekee siitä ennustuksia sitten, että mikä tämä osakekurssi, onko se niin matkalla ylös, alas, tekee suosituksia siitä, että ja. onko se onko se tota, nyt ostokohde vai myyntikohde? Eti vai ymmärtääkö mitään? yrityksen johto nyt oikeasti asioiden päälle ja, ja, tota, <coughs> ja, ja näin poispäin. Eli tyypillisesti analyytikko on ö, fiksummaista päästä kyllä, koska sellaisen duuniin ei oikein päästä, jollei sulla on niin sekä päättelykyky että tällainen niin retorinen ulosanti, niin jos ei se ole niin ihan timanttia. Niin Tämä on, niin, kuin, tää on niin kuin heavy duty rooli kuitenkin. Eli sun mielestä siinä on oikeasti pääsyvaatimukset aika kovat. Pääsyvaatimukset on kovat, kyllä. Ihan, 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 ihan se Mut Jukka, Jukka, sanoi, että piensijoittajan näkökulmasta alkaa entistä enemmän tuntua siltä, että näihin voi suhtautua yhtä suurella vakavuudella kuin horoskooppeihin. Siis näihin analyytikoihin, näihin, korkeasti koulutettuihin tiiätkö, tyyppeihin, joilla on pääsyvaatimukset ihan niin kuin massiiviset. Niin. Koko talven säännöstekki on tarkempi, vaikka sen olisi laatinut sammakkojen kutua seuraava kansanparantaja. Onko tämä Hei. sulta tullut tämä kysymys? Ei, tämä on tullut Jukalta. Jukalla on näköjään niin kuin, äh, aika hyvät <laughs> siis, Jukka, Jukka, puheen Jukka, kyvyt. Kyllä, Jukka. Joo. Sulla, sulla tietää, että alkaa nämä verbaaliset kyvyt olla vähintään analyytikkojen tasolla, eikö niin? Joo, kyllä. Jos ei jopa yli sitä. Joo, ja Jukalta mm. nyt varsinkin pyydetään tota, ehdotusta tällä tälle, niin, osakesäästötilin mielikuva määritteelle. Mm. Mä en tiedä, pitäisikö meidän niin kuin, tehdä tämmöinen avoin kutsu jollekin analyytikolle, Tänne, tota, hän tulisi tänne perustelemaan, mitä he tekee, miten he tekee, että saadaanko Jukan pää käännettyä oikeasti. Et Mä, voiko, voiko... Tässä on tietty ongelma, Miikka. No, Tässä on sellainen ongelma, että et, et jos se on vanha analyytikko, jolla on niinku mittarissa enemmän kuin viisi vuotta, että se on vähän niin kuin Mersu, jolla ajettu miljoona kilometriä, niin jo. se on vähän niin kuin kaikkea nähnyt, okay. niin, niin silloin tulee tulemaan tänne ja totemaan, että joo, ei, ei, ei onnistu. Ei, ei kukaan pysty ennustamaan osakekursseja. Joo. Unohda se. No. Ja sitten se on vähän niin kuin no, Mitä Ja, te... ja, ja, ja tota, tässä kuitenkin Jukka halusi nyt, että me löydetään joku, joka puolustaa tätä asiaa. Ja, ja mitä sitten? No, kuka sitä puolustaa? No, tyypillisesti ne ollaan vähemmän kuin se viisi vuotta lasissa. Ja sitten taas ikävää, koska olla sellainen keski-ikäinen äijä, joka sanoo, että kuules nyt, Ipana, <laughs> että tota, sä, kaikki se mitä sä teet on ihan turhaa. No, ei se oikeastaan ole niinkään. Siis ne osakekurssien tavoite, tavoitekurssit tai ostaa tai pidättää tai myy, tai vaihdeta tai varasta suositukset, mitä analytikoita tulee, se on ihan puppua. Niistä ei kannata niin kuin, välittää yhtään. Siis se on, niin kuin, se on ihan mahdotonta sanoa, että miten se menee, koska siis en, ensinnäkin niin. Kaikki on niin kuin sellaista, niin kuin yrityksellä on, on, on tietty tilanne päällä, sitten on niin kuin makrotaloudelliset aspektit ja sitten on se, että onko joku instikka myymässä kaikki omistamansa zeliona kappaletta sitä kyseistä osaketta joku tietty vuosi. Jos on näin, niin silloin ei ole mitään merkitystä, että onko se analyytikko oikeassa periaatteessa, koska on muita tekijöitä, jotka, ajaa sen, sen niinku kurssin ihan betonin. Nyt sä puolustelet analyytikkoa tässä. <coughs> Mä puolustelenkin. ihan hiessä siellä. Mä veikkaan, että Jukka sanoi muutaman huonon. Esimerkiksi voi olla vaikka Nokia. Niin. Joku, joku tyyppi on nyt sanonut, tiiä, että Nokia on tiiä, strong buy, et mm. että 5G rokkaa ja Jukka löi sinne sitten niinku omat ja vaimon ja suvun ja perintörahat ja otti pankista vielä lainaa ja, kaikki ja Nyt, on, nythän, nythän, on niin kuin, tietysti ihan herneet nenässä. Joo, ja pitää, tai siis tietyllä tapaa pitääkin olla, koska tota, analyytikoilla on jostain syystä sellainen tarve, että puhutaan tällaisista tavoitehinnoista, tavoitetasoista ja, tai onko suositus osta tai myy tai, tai pidä. Ja, ja tota, mun mielestä tämä osa tästä analyytikon hommasta on niin kuin vähän sellaista niinku hölmäläisen tekemistä, koska se on niinku tiedetään, kaikki analytikotkin tietää, että et tota, et se on niin täysin mahdoton juttu. Tätä on kuitenkin niinku seurattu, että okei, et kenellä, kenellä analytikolla on niinku parempi hit ratio, näitä seurataan ja on sellaisia, jotka on taitavampia kuin toiset. Mutta se pihvi analytikon hommassa on ehkä kuitenkin se, että se selostaa sen niinku, firman tekemiset ja mitä siellä tapahtuu, se seuraa sitä yritystä, että jos joku yritys kiinnostaa ja sä haluat nopeasti päästä kärrylle siitä, että mikä siellä on nyt tilanne päällä, että mitä on mitä, niin planeja, mitä ne on sanonut, että ne aikoo tehdä, miltä se näyttää, mikä on tulostaso, onko tässä mitään sellaisia indikaatioita, että se voisi parantua. Sieltähän se on, saa tiivistetysti yhteistä rapparista niin kuin kaikki nää, kaiken tämän informaation. Esimerkiksi jos lukee jotain Sauli Vileenin analyysi jostain EABstä tai jostain vastaavasta, niin sehän on sellainen niin kuin tolkuton informaatiopaketti siitä firmasta. Ja siltä osin se on hemmetin niin kuin arvokas, se analyysi. Mutta siinä, siinä kohtaa, kun sitten mennään siihen, että okei, että alat se treidaa analyytikoiden suosituksen pohjalta, niin sitten se olla niin kannattaa niin ku, miettiä toisen, toisen kerran. Et se, niin ku, se, että sä käyt aktiivisesti kauppaa analyytikoiden suositusten pohjalta, niin se on niin ku, vaan täysin hölmäläisten hommaa. Et, et jos, jos, jos treidaamista haluaa harrastaa, niin se on sitten eri juttu. silloin niin periaatteessa tällaisella analyysiä ja niin ku, hölkäisen peläyksen merkitystä. Ja, niin. ja, ja siinä mielessä niin ku, analyytikko Analyytikko tota no, niin ammattikuntana niin on tehnyt itselleen aikamoisen karhunpalveluksen, kun ne on ylipäänsä lähtenyt tällaiselle linjalle, että, että ne niin kuin jollakin hetkellä niin painaa niin kuin PDF-stä niin kuin sellaisen osta suosituksen Heti seuraavana päivänä se voi olla, että se osake on jo pompannut sinne tasolla. Se, se osa sitä analyysiä, tämä pieni osa, että osta myy tai vaihdetaan varasta. Eli onko sun niin, mielestä niin analy... se on, se on niin kuin puppua. Niin onko sun mielestä ne analytikot oikeassa? ei. Ei siis ei ne voi olla. No mitä? Pitäisikö nyt analyytikot käyttää enemmän aikaa esimerkiksi planeettojen tutkimiseen, tarotkorttien kääntämiseen, ei, jotta, tässä, jotta, tiiä, ei, että tässä, on, kun, tässä, oikeasti tiiä, että sais vähän niin kuin... Mutta kun tässä on kyse siitä, että, että niin kuin, mikä työ niinku, analyytikon tekemisestä on arvokasta ja mikä ei. Ja se mä sanoin, että se, mikä on arvokasta on se, että se analyysi on sellainen ää, tiivis informaatiopaketti, josta sä pääset niin kuin jyvälle siitä, että mitä siinä firmassa on niin kuin meneillään. Niin, mutta kun ei piensi, on kiinnostunut siitä satasivuisesta paketista, ne haluaa tietää, onko se osta vai myy. Jo. Ja sitten ne ostaa, ja sitten meni persille. Joo, ni, ni, ja, ja siis niin kuin mä sanon, niin tämä informaatiopaketin kannalta se työ on arvokasta, mutta se, että niin kuin sieltä lukee siitä informaatiopaketin niin kuin, ö, päätteeksi, että onko tämä nyt osta vai myy, niin se on niin kuin arvotonta tietoa. Se osa on täysin niin niin summari, se on se ainoa, mitä tiedät, sä johtokin katsoo näistä raporteista. Raportti on vain raportin Joo, takia. niin mutta niin summarissa niin, niin, tota, niin yritysjohdon tiivistelmässä, kun yritysjohto on tunnetusti kampaviinereitä, öö, syöviä ja kahvijuojia, niin, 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 se on sellainen tiivistelmä tästä analyysistä, niin siellä kuitenkin on, siinäkin on kuitenkin pamautettu niin kuin, pöytään niin kuin ne, ne, pääkohdat, missä se firma menee, mitä se suunnittelee, mitkä on riskit näin poispäin. Se on ihan arvokasta hommaa, tietoa, mutta analyysin kaikki nämä tällaiset suositukset siitä, että pitääkö nyt ostaa tai mikä on tavoitehinta tai tällaista tavoitehinta, niin voi herra se, niin se on, täysin arvo, se on niin kuin ihan worthless se osa siitä hommasta on ihan worthless. Jos haluat treidata, käydä aktiivisesti kauppaa, johon mä en henkilökohtaisesti usko, että pystytään niin kuin pitkässä juoksussa määrätietoisesti kukaan, on, on ihmisiä, jotka pystyy siihen muutaman niin muutama vuoden, ehkä seitsemän, kahdeksan, ehkä jopa kymmenen, mutta sitten jossain vaiheessa niin se, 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 homma lähtee niin kuin sutimaan. Mm. Mutta joka tapauksessa, jos sitä haluaa, siihen haluaa keskittyä, niin, niin sitten sun täytyy keskittyä johon, johonkin ihan muuhun. Meillähän on niin Traders Club, joka keskustelee näistä asioista ja mä nyt siis sanon, että se on arvokkaampaa ja järkevämpää niin seurata sitä tekemistä ja niitä, käyttää niitä välineitä, vaikka sen en siis itse usko siihen pitkään niin pitkäjänteiseen treidaamisen onnistumiseen, mutta silti niin se, se on arvokkaampaa kuin ää, analyytikon osta tai myy suositus. Joo. Ennen kuin me saadaan analyytikko tänne paikalle oikeasti itse. Avaamaan sitä, että mikä tämä homman nimi on, onko Jukka mm. oikeassa, onko he oikeassa vai onko se jossain siellä puolitiessä, niin mä uskon, että niillä analytikoilla, niillä on yksi etana per firma, mitä ne seuraa. Ne juttelee sille ja pyytää sille, että etana, etana, näytä sarves. Onko Nokialla 5G-bisnestä vielä vuoden päästä? Mm. Niin tota, jos se vilauttaa, että tota ne sarvet pystyisit sillä tavalla, niin se on se loppupäätelmä, mikä, mm. mikä siihen raporttiin tulee, mutta tota, voin olla väärässäkin. No, niin kuin sanottu, niin mun mielestä, jos me otetaan niin kuin, pöytään lyhyt vastaus, niin Jukka on oikeassa. Siis tuohon tarkoitukseen, niin analytikot on ihan tarpeettomia välistä vetäjiä. Siis, okay. ja, ja, sitten jos, jos saat, mietit esimerkiksi yrityskauppoja tai, tai tota, no, niin pitäisikö ostaa, mikä kilpailijasta pitäisi ostaa ja missä, niin kuin, ja haluat nopeasti päästä jyvälle siitä, että what's going on mm -hmm. tyyppisesti, niin silloin se analyysi on hyvin, hyvä lähtökohta. No. Otetaan vielä vika kysymys Samuli. Mm. Samuli on kuunnellut meitä pitkään ja saanutkin valtavasti oppia monen aiheeseen. Hän ei luettele niitä aiheita, mutta uskotaan nyt Samuli tässä. Jao, ja mä tiivistän tämän kysymyksen siihen, että hänellä on keissinä ostaa ensiasunto, mm. ensiasunto puolison kanssa. Mm. Ja nyt hän on hakenut oppiisit siitä, että yes, jos ostaa ensiasunto, pitääkö meidän ostaa se ensiasunto 50-50? Mm. Eli omistusosuus molemmilla tasamäärä. Mm. Ja silloin tavallaan tota, siinä on käy semmoinen homma, että voi käyttää tämän ensiasunnon ei ettei mene vero siitä. Niin. Vai tehdä sillä tavalla, että tota, ottaisi tota 51-49. Niin. Mutta eikö se ole niin, että onko tässä korjaan nyt on mä väärässä, mutta onko se siis niin, että jos saat, niin kun omistat äänienemmistön jostain asunnosta, niin silloin se menee sun, sun ensimmäisen asunnon niin tää verohyöty, että sä pääset niin tästä leimaverosta eroon? Joo. Niinkö se on? Joo. Okei, okay. no, mutta sehän tarkoittaa, eikö niin, että tota, et, et tällaista veivausta, tätä ei kannata hirveästi miettiä, koska jos, sä, jos sä otat ensin niin, että yksi ostaa 51 ja toinen 49, niin se tarkoittaa yksi haasen hyödyn sille puolelle rahalle, siihen kämpän hankintahinnalle ja se toinen ei ja sitten ja sä teet se toisinpäin seuraavalla kerralla, niin se, se, seuraavan kämpän kohdalla, niin se toinen puolisko saa sen hedon sille puolelle rahalle. Eli mm. okei, okay, jos se on näin, että sä <coughs> ensimmäisen kerran ostat kämpän jollain sanalla 50, ää, ja, ja tota, niin se tarkoittaa se, että, että ja, ja toinen omistaa 51 ja toinen 49, niin se tarkoittaa sitä, että 75 tonnia, niin siitä pääsee niin leimaverottaa pyhätyy sen jutun, se on, mutta se on vain se 75. Se toinen osapuoli joutuu maksaa sen. Ja sitten, jos se seuraavan kämppä onkin puolen miljoonan euron arvoinen, niin, niin, tota, niin, niin silloin periaatteessa tällainen veivaaminen kannattaa. Mutta jos lähtökohtaisesti lähdetään siitä, että, tota, että ensimmäinen asunto on 150 ja seuraava asunto on 150, niin sitten sillä ei ole mitään merkitystä tietenkään, että jatse sen sen 49 vai 50, -50. Mm. Tässä on vielä se, että jos ostat vaikka kerrostalo kaksi on ekana asuntona, niin se on kaksi pinnaa se varhaisilta siitä. Mm. Jos sä tiedät, tässä oli kuitenkin Samuli sanat, remppaa kohteen, mm. kaksi vuotta asuu, haluaa myydä verottomasti sen, sen jälkeen. Mm. Tarkoittaa, että siellä odottaa se seuraava asunto sitten sen jälkeen. Mm. Jos onkin omakotitalo, mm. se on kiinteistö, se on neljä pinnaa. Mm. Jos tämä on vaikka 150 tonnia tämän hinta mm. ja kahden vuoden päästä heillä oikeasti halusi ostaa vaikka 400 tonnia omakotitalon, Joo, näin. missä, missä tällä on todella, todella tuntuva hyöty, niin, niin tota, sitten se kannattaa tehdä näin. Totta. Mm. Joo. Mutta tämäkin on, Samuli, hyvä, että sä mietit tämmöisiä tässä vaiheessa, ja. koska mä sanon, että suuri osa ei mieti. Ja sitten, tässä on vielä semmoinen kysymys, että kumpi käyttää tämän edun tässä? Mm. Samuli, sun täytyy olla itsekäs. Sun täytyy tehdä sillä tavalla, että sun etu ei pala. Kaksi vuotta pitkä aika. Sä et tiedä, mitä tapahtuu, kun sä meet sen mamman sinne, että sä tota, kaksi joo remontoimaan sitä, niin te lähdette sinkkuina sieltä ulos, niin sen jälkeen sä tiedät, että sulla on käyttämättä sitten niinku tota, tämä sun ensiasunostajan verohyöty sitten sun tulevaan omakotitaloon. Kalliimpaan omakotitaloon. Mm. No joo, mutta siis joka tapauksessa niin vastaus on, on se, että se, jos se seuraava kämppä on kalliimpi kuin se ensimmäinen, niin silloinhan se kannattaa tehdä juuri näin, 51-49. Ja, ja tota, jos se on kutakuinkin sama, niin sitten siellä ei ole niin paljon merkitystä. Niin, ja ajallisesti, että jos se on ihan sama, niin sun kanssa ottaa verohoito nyt, eikä kahden vuoden päästä, koska tota, rahalla on aika -arvo. Niin just. Mä luulen, että me lopetellaan tältä erää tässä. Okei. E Ensi viikolla ei tule Rahapodin jaksoa, koska muistatte Rahapodin live keskiviikkona 27.11. kello 11 mm. Messukeskuksessa. Ja siellä on ohestapahtumana sijoitusinvest samaan aikaan sitten. Joo, joo. Eli, be there or be square.